7, oikea K pitkä. 8. Nyppy 4, vasen täys, miinus 100. Vasen täys pitkä, 270. Anna täys miinus tohon. Joo. Sitten anna pätkän jälkeen. Vasen täys pitkä, 100. Vasen täys miinus yli ja oikea täys, 2, vasen täys. 6, oikea täys, 250. Oikea täys miinus pokkaa, 100. Oikea eri yli, 120. Nyppy 7. Vasen täys. Nyppy 7, vasen täys, 5. Oikea täys. 200, oikea täys yli, 4, nyppy, 4, vasen täys miinus, 8, vasen täys 8, vasen täys yli, 120, oikea helppo miinus, kirraa, 5, nyppy 5, vasen täys yli, 100, huomio, lyhyt oikea täys ja vasen eri, miinus risteys, 250, nyppy, 100, nyppy, 120, nyppy 5. Nepä nosta. Nyppä siellä. Nyppy 100. Nyppy 150, nyppy 150. Pitkä nyppy 100, oikea täys miinus yli. 100, vasen eri miinus lopussa yli pokkaa. 8, oikea helppo miinus 100. Vasen täys miinus yli, pokkaa 5. Nyppy oikea laita. Nyppy oikea laita 100, huomio, oikea K yli, kirraa. 7, vasen eri pitkä alas. 100. 4, vasen täys miinus 100. Nyppy 5, nyppy 100. Vasen täys, 4, lyhyt oikea täys. 5, vasen helppo. 4, oikea täys miinus. Tää on vasen helppo, 4, oikea täys. Vasen täys, nyt on vasen helppo. 100, vasen helppo yli, loput. Nyppy, 7, huomio oikee, nopee, pitkä. Huomio oikee, nopee, pitkä, kirraa, 100. Nyppy, 3, vasen koo, pitkä, 200. Oikee täys, 6, oikee helppo, 4, huomio, lyhyt oikee täys yli ja vasen eri pitkä, kirraa, 5, oikee täys, 3 ja oikee täys, 3, vasen tosi tiukka risteys, 5. Oikee täys ja vasen täys 4. Oikee eri miinus yli, ylös 5. Vasen täys miinus ylös 7. Nyppy 8. Oikee eri ja vasen eri. Ja oikee täys miinus pitkä. 7. Vasen eri miinus pokkaa ja oikee helppo pitkä 5. Oikea eri miinus ja vasen helppo 5. Ja vasen eri 3. Lyhyt oikea täys. Lyhyt oikea täys 4. Vasen eri pitkä loiva alku 140.
8, nyppy 8. Oikein täys miinus yli. 5, oikein täys. 350, nyppy 7. Nyppy 7, vasen täys miinus pitkä. Oikee täys miinus 100, oikee eri miinus pokkaa. Oikee eri miinus pokkaa 7. Oikee täys 8. Oikee täys miinus yli pitkä 5. Vasen täys miinus yli pitkä 150. 150, vasen eri miinus pokkaa, 100. Oikee eri miinus pitkä, kirraa, 120. Vasen koo pitkä, kirraa. Ja oikee eri miinus pitkä, kirraa, 4. Vasen täys. 120, vasen täys miinus ja lyhyt oikein täys yli. 120, nyppy vasen laita, sido 5, oikein helppo. 8, vasen helppo ja oikein täys pitkä. 5, oikein täys 5, oikein helppo ja vasen täys pitkä. Vasen täys pitkä, 5. Vasen täys miinus 3. Nyppy, oikee täys miinus 200. Nyppy ja oikee helppo miinus pokkaa 100. Vasen eri miinus pokkaa 5. Oikee täys yli 100, lyhyt vasen eri ja oikee koo pitkä. Oikein koo pitkä. Vasen täys 100 maali.